Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Viime kerrallahan mulla tossa, tai viime ajolla, niin hajosi toi Brooksin satula. Ja sit sen jälkeen on vähän satellut vettä. Illat on osunut kyllä aika hyvin vesisadetta ja tänäänkin tuossa tunti sitten kun lähdin, niin heti alkoi satamaan. Ja sit menin sisälle ja lähdin nyt uudestaan ja taas alkoi tihkumaan, mutta siltä nyt niin näyttäisi, että se on lähinnä tässä nyt tässä päällä tää tämmönen pieni tihkupilvi, että muuten näyttää aika hyvältä toi taivas, että ehkä etsii ton lenkin kiertämään. Tarkoitus on mennä sama lenkki kuin viimeksi oli tarkoitus mennä Kellokkaalle ja sieltä sitten Varkaankurun kodalle ja sieltä sitten Kellostapulin kuruun ja sieltä sitten tuonne Kesänkijärvelle ja Kesänkijärveltä sitten takaisin tänne kylälle. Tästä kylältä kun lähtee, niin kannattaa mennä täältä Äkäshotellin kautta. Käy joko tää tai sitten toi seuraava risteys, mutta mä nyt menen tästä. Ja nyt kun se alkaa tihenee toi vesisade. No ei voi tommosesta pilvestä tulla vettä noin paljon. Mennään kuitenkin, kyllä ei toi voi niinku ikuisuuksiin riittää. Niin silloin tunti sitten oli ihan kunnon pilvi. Ja näytti siltä, että koko ilta menee sateessa, mutta nyt se sitten niinku kirkastui. Joka puolella näkyy sinistä taivasta, tässä päällä vaan on tämmönen pilvi. Niinku odotusarvoon se sitten katoaa. Jaha, hei poro. Nyt on noi poroset nyt täällä kylillä jolkottelemassa. Täällä on vähempi ötökkää kuin siellä, missä ne viettää aikaansa. Tai siis normisti, eli metsässä. Noin. Mennään Uhmataan kieltoa ja vain skiers only reitille. Eli tehkää muutkin samoin, mutta älkää talvella. Onkohan toi vesi tuolta vähentynyt? No ei ole. Edelleen on märkää täällä. Mennäänpä tälleen rauhakseen, että ei ole kaikki kurat naamalla. Nyt tälleen just heti niin kuin sateen lopulla niin odotus on, että ei tule tällä puolella kauheasti väkeä vastaan. Sillä lailla kannattaa varautua, että näkyvyys ei ole ihan kauhean hyvä. Että saattaa tulla joku yllärinä noin niin kuin sitten kun tuossa myöhemmin kesällä ajelette täällä. Ja tämä ei ole näköjään siirtynyt tästä mihinkään tällä välin. Niin, tästä on joskus tullut joku ihan sille oikeesti vauhdilla vastaan. Mennään tippua housut jalasta, kun on noin liukkaat vaippakalsarit alla. Ja sitten tää originaali penkki, joka taas on hyvin tahmea, johon nämä housut tarttuu kiinni. Saattaa olla hippasen kipeä tuo takapuoli. Tämän ajon jälkeen on meillä lievästi sanottuna kova tämä penkki. Muistan nyt elävästi, minkä takia vaihdoin tähän sen Brooksin. Te, jotka olette katsoneet edellisen videon, tai en tiedä missä järjestyksessä ne tulee, mutta ennen tätä tää kuitenkin se on tullut. Siinä on saattanut olla välissä joku muukin. Mutta kuitenkin, niin syy miksi ajelen nyt tällä pyörän mukana tulleella satulalla on, että mulla siis viime pyörälenkillä hajosi se Brooksin satula, jota olen kehunut maasta taivaisiin. Siitä katkesi toinen niistä rautatangoista, joilla se kiinnitetään tuohon fillariin. Ja eihän siellä voinut sitten ajaa sen jälkeen. Oli aika epämiellyttävän tuntunen. No, sehän oli siis vuosia 4 kuukautta vanha se satula. Ja mä sitten aloin pohdiskelemaan sitä, että onko näitä jotakin vuoden takuu hommia ja paskat säkä. No, mä sitten kävin tuolla Brooksin sivuilla
tähyilemässä, että lupaako ne jonkunlaisia takuita. No, nehän lupasi siellä 2 vuotta kaikille uusille satuloille. Ja sit jos niinku 3 kuukauden sisällä hankinnasta rekisteröi satulansa hankituksi, sitten saa lisäksi, tai saa vielä niinku 8 lisävuotta, eli yhteensä 10 vuoden takuu nahkasatuloille. Ei niiden muille satuloille kuin pelkästään nahkasatuloille. No siellä sitten tietysti neuvottiin, että ottakaapa yhteyttä myynneeseen liikkeeseen, ja sitten mä tein siitä sitä kautta ilmoituksen, että hajosi alle, niin sieltä sitten tuli ihan päivässä parissa vastaus kovin pahoitellen, että on mennyt satula rikki, että he laittaa uuden samanlaisen satulan tulemaan. Ja sitä mä nyt tässä sitten oottelen, että ei ole vielä tullut. Mä siinä välissä ehdin kyllä sitten jo tilaamaan uudenkin satulan, koska mä tarvitsen siihen mun Helkamaankin uuden satulan, jos sille meinaa joku ajaa, koska niin mä ajattelin, että mä tilasin tähän uuden satulan. Ja nyt kun tää on tämmönen rusehtavan keltainen, niin tilasin tumman ruskean, niin että on hienompi kuin musta. Eli tässä viikon verran todennäköisesti nyt pitää kärvistellä tämmöisellä kivikovalla. Ja katsotaan nyt, miltä tuntuu tämän retken jälkeen takapuolessa. Sinänsähän tää nyt, jos mä vertaan siihen satulaan, jolla ajoin Portugalissa, niin jos tää olisi yhtä pehmeä kuin se, millä siellä ajoin, niin tämähän olisi silloin varsin mainio, koska tässä ei kyllä osu jalat minnekään kolahtele koko aika, että on niin ihan jees mallinen, mutta tää on kova kuin kivi. Ja sitten tää on niin tämmönen kitkanen, että housut tarraa kiinni, että vähänkään kun liikahtaa, niin housut sitten pysyy penkissä ja takapoli jatkaa matkaa, jolloin sitten housut joko nousevat munaskuihin tai lähtevät kohti kinttuja. Eli ihan innolla odotan jomman kumman satulan saapumista. Mutta joo, tässä nyt tuli mieleen, että vaikka mun Brooksin satula hajosi, niin en ole pahoillani, saan uuden samanlaisen. Ja nyt kun mä ostin sen uuden satulan, niin sen mä aion kyllä sitten sinne rekisteröidä niin, että on sitten luvassa, jos joskus myöhemmin hajoaa, niin saa sitten taas uuden. Ja tää on vähän tämmönen kivikkoinen tää polku täällä, mikä menee tänne Kellokkaalle. Kun mä aina talvella sanon, että menkää Kellokkaalta alaspäin, niin täällä mä oon nyt vähän enempi sillä lailla, että menkää ylöspäin. Mut ehdottomasti tää polku, mikä menee täällä metsässä, niin tää on kylläkin mukavampi kuin toi pyörätie. Se on niinku aika tylsä. Pyörätieksi tosi jees, mutta ei se nyt metsäpolkua voita. Ei mitenkään. Ja nyt tässä aletaan tulla Kellokkaalle ja katsotaan, että laukeeko mulla taas fillari. Ei kun fillari, kun satulla nyt kun päästään tonne, että se olisikin vähän koomista. Mulla on pikkasen tämmöstä niinku vastustusta tässä nyt tän pyöräilykauden avaamisessa täällä Ylläksellä. Eli Portugalissahan käytiin ja se oli ihan jees. Löytyy videota siis sieltä käykää kattoo. Jaha. No niin. Tämä tuntuu ihan yhtä jyrkältä kuin talvella, mutta nyt täällä virtaa puro. Talveen verrattuna on tällainen merkittävä ero, että täällä on tämmöistä pitoa ihan eri lailla tälleen kesäsaikaan. No niin, sitten me tullaan jonkun sortin risteykseen. Kumpaakin kautta lopulta pääsee, mutta käännetään tätä lyhyempää reittiä, kun tuossa lukee Varkaankuru, niin mennään tänne. Mitähän se oli? Se oli varmaan viime viikko sitten about, silloin kun mä edellisen kerran ajoin. Niin
silloinhan oli vielä lunta näkyy tuolla tunturissa, mutta nyt ei kyllä paljon läiskiä enää näy. Että Portugalin reissussa kävin niin, että mulla toi 360 se selfie-tikku, mikä on ollut kiinni mulla tuossa kiinnikkeessä kanssa, niin se hajosi, tai siitä hajosi noin ruuvit. Mä nyt vähän sen Insta360 120 senttisen selfie-kepin niin Gloriaa nyt vähän otan takaisin. Ei ihan ole niin kestävä kuin mitä voisi olla, mutta tietysti jos olisi kevyempi toi 360-kamera kuin mikä mulla on, niin sit se varmaan pelaisi. En tiedä, voi olla. Nyt mä menen tällä. Toistaiseksi tää nyt hoitanut asiassa. Sitten kun hajoaa, niin sitten mä vaihdan todennäköisesti tohon Insta360 X4. No, on selvästi toi vesi kuljettanut soraa, tullut kiviä näkyviin. No ja tostahan käytyisi ihmisen rinkiin, eli sieltähän pääsisi tänne sitten kans, jos niinku mieli tekisi. Mikä täällä on? Rajoitusvyöhyke. No niin, liikkuminen sallittu toukokuun alusta marraskuun loppuun vai merkityillä reiteillä? Niin, aivan. Eli toi on Varkaankurun Puron toi vyöhyke. Eli sehän on toi Varkaankurun luonto, niin on tälleen hyvin poikkeuksellinen Lappiin ja ilmeisesti noin niinku melko uniikkia muutenkin. Eli se on ihan, sinne saa mennä nyt vain kävellen ja pysyä sillä merkatulla polulla. Jos yhtään biologia kiinnostaa, niin todellakin käymisen arvoinen paikka on siellä ihan kaunistakin. Tähän aikaan vuodesta vaan ihan tolkuttomasti hyttysiä. Se nyt on hyvin kyltitetty tolleen. No tietysti jos noita kohdilta, missä ihmiset sinne on käppäillyt. Eli sinne ei saa mennä tohon reunalle. Ei sen takia, että putoaisi, vaan sen takia, että voi tuhota kasvillisuutta. Eli tässä nyt on Varkaankurun puro, joka tulee tuolta Ylläkseltä. Sieltä riittää poistovettä niin kuin koko kesäksi. Ja talvellakin sinne vielä virtaa. Ja tässä on Varkaankurun kota. Ennenhän Varkaankurun laavu oli vähän matkaa tonne alaspäin, mutta sitten se siirrettiin tähän ja kauhea jurputus oli, mutta nyt kun kukaan ei enää muista sitä vanhaa laavua, niin tää on kaikkien mielestä oikein kiva nyt. Ja nyt lähdetään kohti Kellostapulin purua. Ei nyt ihan osuttu keskiyön aurinkoa todistamaan, ollaan vähän liian aikaisessa, 22.33 on kello. Ei se silloin kyllä puolen yön aikaan merkittävästi tästä eroa, ihan pikkasen alempana on ja vähän eri kohdassa toi aurinko, sama aurinko se silloinkin siellä paistaa. Mutta nyt en viitti jäädä oottelemaan, on nähnyt keskiyön auringon ennenkin, mutta pitää yrittää tässä tänä kesänä niin tehdä joku semmonen keskiyön aurinkolenkki. Mä oon vähän haaveillut semmosesta, että jos tossa niinku keliä riittäisi, niin sille ihan oikeasti säätiedyksi lupaisi, että ei tule vettä niskaan, niin kävis sen Pahakurun lenki, minkä kävin syksyllä, niin, ja jossa myöskin kumipuhkesi, niin sen ajamassa tulee yöaikaan, niin näki sitä, miltä tommonen tunturi-ylänkö niin kesäyönä näyttää. Se voisi olla kaunista, kun siellä aurinko olisi koko aika taivaan rannassa ja maisemaa riittäisi, ei voi sanoa silmän kantamattomiin, kun kyllä ne näkyy ne tunturit siellä. No johonkin suuntaan on melkein kantamattomiin kyllä, mutta pitkälle näkyy kuitenkin. Siellä on tosi kaunista. Mut juu, nyt me olemme täällä tulossa tonne Kellostapulin Kuruun. Eli Kuruun, joka on Ylläksen keskisen laen ja Kellostapulin välissä. Kellostapulihan on myöskin Yllästä, eli Ylläksen kolmas huippu on Kellostapuli. Eli on toi päähuippu, keskinen laki ja sitten Kellostapuli. Kauhean pitkään mulla meni, että mä luulin, että se on oma tunturi, mutta eihän se oo.
täällä sitä ollaan nyt niin kuin ylläksemme. Hei, meillä on lunta! 12.6. niin vielä löytyy lunta. Ja silloin viikko sitten niin kuin mietin, että mikähän täällä on tilanne, että tuossa on meidän aika paljon lunta tuossa Kurussa talvella. Ja sitten siihen vielä länätään tommonen latukin siihen päälle, että se on aika tiukassa. Niin se vähän mietitytti, että pääseekö täältä vieläkään läpi, mutta eiköhän täältä nyt jo hyvin pääse. Täällähän on tämmönen kivikkoon on tehty ihan on niinku pyöräilijöitä ajatellen niin tommonen polku. Tää on nyt sitten ensimmäinen kerta, kun mä olen tällä fillarilla, tällä polulla. Tämähän onkin leveämpi kuin mä muistin. Lumivyöryvaara ei ole enää kovin paha, mutta talvella sitä kannattaa ihan niinku oikeesti niinku uskoa siihen, että tuot voi tulla lunta niskaa. Taas tähän stoppi, niin siellä on lunta. Joo, on vielä. Jatketaan jatkaa. Noin. Sitten. Takajarru pitää vähän elämää. Sitä ei varmaan tuossa tarkastettu silloin, kun se kävi tuolla huollossa. Tai sitten sinne meni taas jotain, se kastui tai jotain. Voi se rapaantua tuossa, kun meni noissa kuralammikoissa, niin hyvin mahdollista. Riittävän hyvin toimii. Se täytyy nyt sanoa, muistellen viime kesäisiä kokemuksia ja tuntemuksia, niin tää on näppärämpi tässä tällä polulla tämä kuin mitä oli se mun Helkama. Eli vaihtoehdot on, joko mun ajotaidot ovat kehittyneet, tai sitten kun tää on lyhyempi fillari, niin tää kääntyy täällä helpommin. Mä veikkaan sitä, että ajotaidot on kehittyneet. Ei, kun oikeesti veikkaan sitä, että tää on vaan lyhkäisempi, niin menee helpommin näistä mutkista. Toinen vaihtoehto, sitten kolmas vaihtoehto on semmoinen, että nuo kivet on mennyt vähän länään, koska mulla aina ennen osuu aina joku jonnekin. No niin. Ai. No ei ne ainakaan. No niin. Annas mennä. Jaha. No niin. Se on jo sitten tämäkin. No. Joo. Ei ollut ajotaidot kehittynyt. Onneksi oli tää kunnon kypärä päässä. Löin pääni tohon kiveen. Ois pitänyt vaan pysähtyä ja kääntää. Niin. Aina olen kävellyt ton mutkan. Ois pitänyt kävellä nytkin. No taas. Toi nyt näyttää jotain tekevää. Hoho. Duoda. Jotenkin tästä nyt pitäisi alas mennä.
Otetaan. Ai hitsi. No niin. Tässä keksit tolle 360-selle nyt joku paikka, mihin mä sen laitan. Ai. Tää on semmonen uusi kiintekin hommata, kun se kaatu nyt. Meni tosissaan poikki. Näytetääns nyt tääkin. Tolleen meni. Se jotain, mitä lie on, mut hajos. Jospa mä laitan ton käpöttelen nyt vähän matkaa ja sitten aika hyvä kävi tuuri, että löin ton kypärän tohon kiveen enkä naamaani. No niin, siinähän. Eli sellaisen mä oon tän fillarin kanssa huomannut, että mä oon nyt tällä nyt 2 kertaa vetänyt vai 3 kertaa tangon yli. Eli tää on sen verran lyhyt ja ketterä, niin sitten tulee myös semmonen ilmiö, että kun lähtee tosta niin kun tulee jarruttaa, niin se helposti lähtee tosta yli. Ja nyt alkoi taas satamaan. Paska. No, katsotaan. Ja tuli itikoitakin. Ne ehtii mukaan kun kävelee. Ajaessa ei. Mun täytyy katsoa tolle. Menisikö toi tonne johonkin laukkuun toi mun. Tai tonne mihin lie toi mun kamera. Noissa kaikkea kampetta tuolla, mutta jos me... pakko ajaa, kun tulee ytekkää niin paljon niskaa. Loppumatkat tulee nyt GoProta. Eli niin kuin tossa tuli ehkä hyvin demonstroitua, niin alamäkien ajaessa kannattaa pitää paino takana, ei edessä. Nekin on hämmentävä, että toi GoPron se missä se on kiinni, niin se on selkeästi otti kivestä osumaan, mutta näyttää vahvasti siltä, että itse linssi säilyi jopa naarmuntumatta. Aika kohtuullinen yllätys. Taisin ottaa vähän osumaa tuohon oikeaan käteen. Se voisi sanoa, että sattu tässä ajaessa. Ehkä se ei murtunut kuitenkaan, kun jotenkin vähän kestää. Jaha. Noin.
Näistä muuten täytyy sanoa näistä Magura-jarruista ja sitten mä en tiedä kenen toi on toi vaihdevipu, onko se saman tuotteita kun se on kiinni noissa jarruissa vai onko se Scramin, mutta anyway, niin nämä vivut näissä, niin miksi näitä sanotaan, kahvat ja sitten noi millä sitten vaihdetaan noin näpsykät, millä sormella painetaan, niin sit kun tulee tämmönen tälli, niin ne antaa periksi ja siirtyy niinku pois asennosta ilman, että ne hajoaa. Niin ihan järjettömän hyvä idea, koska mulla olisi jo mennyt näitä tässä nyt. Sen verran on niinku rymistellyt tässä tälläkin fillarilla. Nyt on tullut näitä kesäkaatumisia niinku vähän niinku valitettavan paljon. Siihen nähden, että paljon mä olen ajanut. Et joko mulla on, mä olen niinku kaatunut tai sit mulla on hajonnut fillari niinku joka lenkillä. Ne on ollut ne vaihtoehdot. Ja siis silleen saanut sit semmosen tällin. Mulla on itse asiassa reisi vieläkin kipeä siitä kun toukokuun lopulla kaaduin. Katsotaan nyt, toivottavasti nämä kivut nyt ei kovin pitkäaikaisia ole. Mun pitää nyt mennä tälleen niinku suht rauhallisesti nyt tää, ettei nyt ei tee mieli vetää uudelleen kumoon. Mutta tää on kyllä aika paljon mukavampi tai helpompi polku kuin toi äskeinen. Eikä sekään vaikea olla muuta kuin sitä yhdestä kohtaa. Jyrkkä mutka, missä oli paljon kiviä ja eihän se muuta tarttenut. Siinä siirtyi paino liikaa eteen ja sit mentiin. Ja täytyy olla kyllä, olen kyllä, nyt taisin jo sanoakin, mutta on kyllä kovasti onnellinen ja iloinen, että mulla oli tää kypärä päässä. Koska sit mulla on se, mikä mä ostin talvella, niin se on lievästi sanottuna rimpula. Kyllä siinä selkeä ero on, että tällä kun tonne kaatu ja kiveen osu pää, niin otsa, niin ei tää ollut oikein milläskään. Täytyy katsoa nyt sitten, miltä tää näyttää kotona, että onko tässä jotain, tulisi tohon tuommoista niinku sellaista jälkeä, mikä voisi vaikuttaa tämän toimintaan jatkossa. Mutta ainakin hoiti työnsä. Ilman kypärää, jos olisin ajanut, niin mä väitän, että mä olisin jäänyt tonne. Jos olisi taju ollut tallessa, niin olisin sitten pystynyt varmaan soittaa apuja, mutta olisi voinut käydä oikeesti huonosti. Mutta sitä varten on kypärät, et voi ajaa liian kovaa ja yli omien taitojen. Ja sitä paitsi mä en tossakaan kovaa ajanut. En kertaakaan ole kaatunut silloin, kun mä ajan kovaa. Se on aina, kun mä ajan hitaasti. Niin, tietysti ne on aina sellaisia hankalia paikkoja myöskin, mutta kovaa ajaessa ei ole kyllä tullut kaaduttua vielä kertaakaan. Tai siis sanotaan vuosiin. Huomaan mä tässä nyt semmosen, että mä tälleen vähän aristellen meen. Ei niinku oo semmonen, että normitapaan niinku rynnistäisi ajas. Mut joo, tää on kyllä semmonen nyt tässä näin Helkamaa. Tätä kun vertaan, niin Helkamaa oli aika vaikea vetää tosta tangon yli. Se on niinku, se on niin pitkä, että se ei niin lähes sitä menee. Mut tässä jää tää etupyörä tänne niinku alle. Ei tää, niin tonne helpostikin saa painon sen etupyörän etupuolelle, jos niinku sopivasti tulee pysähdys ja kroppa jatkaa matkaa, mutta fillari ei. Mutta niin kuin tuolla aikaisemmin sanoin, ennen kuin kaaduin, niin kauhean paljon näppärämmin kääntyy. Eli tällä pääsee niinku tuolla mutkaisella polulla niin paljon helpompi semmoisiin tilanteisiin, jossa voi sitten kaatua ja lentää tangon yli. Mutta nyt me tultiin tänne Kesänkijärven rantaan, josta lähdetään nyt sitten ajelemaan kohti Äkäslompoloa.
semmosia kivoja kesäpolkuja, ehdottoman mukavia. Täällähän on sitten myöhemmin kesällä niin ja varsinkin syksyllä niin tosi paljon kävelijää, koska tästä pääsee tälle näppärästi kävelemään järven ympäri. Niin näitä, ja sit tuolla päässä on toi kesänkin keidas, eli kaffila. Joo, tää on kyllä tosi miellyttävä tämmönen kiemutteleva, melko tasapintainen polku. Hyvin vähän tommosia pieniä juuria ja kiviä, että peukalo on kyllä nyt vähän sattuu. Tai tonne peukalon tyveen pitäisi ilmasta asettaa, ettei ei rasittu se. Yllättävän vähän sattuu tää satula. Ja niin kuin ajattelin, että näin kova satula, niin olisi kyllä kipeä pylly, mutta varmaan jos pitkän matkan menisi, niin nyt tässä on tietysti tullut oltua vähän koholla tosta, niin se ei sillai ehkä sen takia ole niin haitannut. Noin, nyt tullaan sitten tänne Parkaankurun puron alaosaan. Täällähän on sitten semmosia paikkoja, missä saattaa olla vieläkin vettä noin niin polulla ihan kunnolla. No niin, täällä on tätä märkää, on täällä edelleen. Toivottavasti tää vuoden ympäri menee tässä. Tähän vois sellaiset siltarummut laittaa. Siihen on jo laitettukin, mutta ei se näköjään riitä. Se tulee niin monesta kohtaa. Sitten lähdetään palataan takaisin polulle, jolla on jo tänään oltu, eli ympyrä sulkeutuu. Tosta on tietysti voinut alakauttakin mennä, mutta menenpä nyt täältä. Ai, alkaa toi käsi kipeytyä lisää. Ja otsa. Ehkä siihen tuli kuitenkin joku isku. Täytyy ottaa katsoa tuolla, kun pääsee jonnekin, kotia tai jonnekin, niin miltä näyttää. Poro. Ui, siellä on vasaa. Kattokaa, siellä on poron vasa. Niin on. Toi on tommonen muutaman viikon vasa. Siellä menee. Mulla kävi potilaana tommonen yksi viikon ikäinen. Se yritti syödä mun parran. Niin, ja tosta nyt kaatumisesta tuli vaan vielä nyt semmonenkin mieleen, että pitääkää aina puhelinmatkassa, kun liikutte tuolla maastossa. Kenttähän täällä nykyisin aika hyvin joka paikassa on, että sit saa kutsuttua apua, jos käy jotain. Että se meinaan ei oo kiva, jos sinne vaikka 10 kilometrin päästä menee reisiluu poikki, niin sieltä on hankala tulee, varsinkin jos tämmöisiin aikoihin on, niin kuin mäkin on nyt, ettei muita enää paljon liiku, niin siinä ei välttämättä apuja saa, ehtii kylmettyä aamuun mennessä, ei nää yöt niin lämpimiä oo.
alkaa kipeytymään toi käsi. Voi paska. Se on nyt tuolla vielä ylhäällä. Ei se auta kun lähtee uudestaan. Lähdenpä käymään siellä. Katso. Noin. Mikki jäi sinne ylös. No, ei se auta kun lähtee takas ylös. Noin. Mä nyt tätä tylsempää pätkää ylös. Pääsee nopeammin. Joo, näytetään nyt sitten. Tuli nyt näytettyä samalle videolle toinenkin reitti tonne Kelloskapulin Kuruun. Eli täältä hiihtokeskuksen parkkipaikalta Ihmisen ringin vierestä, niin täältä lähtee polku tuonne Parkankurun kodalle, niin mennään nyt tätä. Siinä kaatuessa mitä ilmeisemmin silloin tippuisi toi mikki. Ja se on sen verran kallis, että mä nyt lähden sen hakemaan sieltä vaikka sattuukin aika moneen paikkaan. Polveen alkoi sattumaan muuten aika paljon, kun tuossa poljin ton ylös, mutta ehkä tossa nyt vielä tuolla kykenee ja jaksaa käydä. Mennään tosta pyöräreittiä pitkin. Tässä on inasen vähempi noita mun mielestä noita kiviä. Ai nyt kyllä alkoi toi polveen tekemään kipiää, mutta tää on ehkä tyhmää käydä nyt hakemassa yksi mikki, mutta kun se ei ole ihan ilmainen, ei oo. Nyt tullaan taas tänne Parkankuruun. Ja kiivetään taas tonne ylös Kellostapulin Kuruun uudelleen ja mennään etsimään se mikki. No niin, ei nähdä vieläkään keskiyön aurinkoa, kun se on nyt 23:22. Tullaan taas tänne Kellostapulin Kuruun ja nyt pitää yrittää olla kaatumatta. Se on varmaan ihan hyvä tulla tälleen heti, niin ei jää mitään semmoista jännitystä tai pelkoa. Tai sitten se kaatuu ja ei niinku ne halua tulla ollenkaan. Ja katsotaan. Nyt mä en kyllä kierrä tätä koko lenkkiä uudelleen, vaan nousen tänne takaisin. Joo, kyllä tässä niinku huomaa, että jännittää enemmän kuin äsken ja menee huterammin. Tää on niinku se on tossa kovemmassa vauhdissa, niin se vain on stabiilimpaa, mutta nyt huomaa, että tähän jännittää.
huomaa, että vähän varoa. Mutta vielä on vähän matkaa tonne, missä mä lensin. Niin. No, tää kyllä silti hieno polku, ei siinä mitään. Tuli vain äsken taitojen rajat vastaan. Niin, tämähän on tämmönen... Joo, tähän tulee... Nyt mä tiedän miksi mä tässä lensinkin. Tähän tulee semmonen aika hyvä vauhti. Ja sit tässä niinku kaatuu sitten tästä tälleen äkillistä. Mut käydään kattoo näkyykö sitä mun mikkiä täällä jossain. Se on tietysti sitten voinut tippua mihin vain, jos se tässä ole. Pitäis mun lähteä kuitenkin tonne alaspäin vielä. Mennä mihinkä tahansa tonne väliin. Oi tuolla, no niin. Sieltä se löytyy. Oho. Ja näkyy oleva. Siellä oli tää ilmeisemmin vähän rautapitoista toi maa, koska todella tiukkaan tarttunut kiinni tuohon magneettiin. Mutta laitamme mikin päälle takaisin. Noin. Hyvin se sinne väliin. Siihen mihinkä mä pääni löin, niin niille kiville se sinne jonnekin meni. Joo. Äänenlaatu toivottavasti tässä parani, koska se kertoisi siitä, että mikki on ehjä. Jos ei, niin sit se ei ehkä oo. Niin, ja sitten me lähdetään poikkeen täältä. Noin. Tää on kyllä helpompi tälleen ylöspäin mennä tää reitti kuin alaspäin. Mutta alaspäin on jännempi. Oi. Joo. Melkein niin kuin olisi istutettu tämmöisiä katajapensaita tänne reunoilla, mutta taitaa olla aika paljon vanhempia kuin tää reitti. Komeen näköiset on, no en tietysti näin GoPro-kuvassa ollenkaan, noi tunturit on tuosta usvaa niinku noissa tuntureiden välissä laaksoissa ja aurinko sitä siihen osuu. Hienon näköistä. Tässä olla pidempi töttörö, millä katsella tai kuvata
teleobjektiivi, mutta nyt ei oo. Mutta nyt lasketaan alas tonne kylälle. Katsotaan minkälaisia vauhteja tässä kehtaa ja uskaltaa ottaa. 47 on nyt tässä näin, että 48, 49. Jaha, poroja. Nyt pitää vähän hidastaa, ettei ne juokse alle. Siinä ne menot. Siellä on hieno vasa sulla. On hieno vasa. Tässä tulee ihan viileä kun tuulessa. Sataamaan. Mistä sitä tulee? Kunnon pilviä missään, mutta vettä vain tulee. Jarruttaa, vaikka noin kuin on kolmio tuolla, niin sen verta vauhtia tossa, ettei viitti. Ei niin kolmiota, se on uskomatonta. Kolmio on sijoitettu tonne noin, että ei ole pyörätie on tässä näin ja kolmio ei ole ennen pyörätietä. Toi onkin hyvä muistaa. Siinä jos jää alle, niin se on oma syy. Oho. Mun mielestä jokaisen muun kohdalla kolmiot on niin, että ne on laitettu ennen pyörätietä. Katsotaanko tässä? Ei oo tässäkään. Hyvä tietää, että fillari väistää. Onpa muuten tyhmästi tehty. Mun mielestä tossa noin niin ehdottomasti olisi syy tässä noin niin turvallisuuden kannalta niin olla kolmiot niin, että pyörillä olisi etuajo-oikeus, koska niin kuin tässä. Tässä on laitettu kolmio oikeaan kohtaan. Nyt mä en kyllä ymmärrä, että miksi näihin kaikkiin ei oo. Miksi osassa on ja osassa ei. Pitäisikö kysyä ELY-keskukselta? Vai onko se kunnan hommia? No, selvitellään tätä. En tiedä mikä heillä on ollut logiikka, mutta toi on kyllä vähän pelottava logiikka, että näyttää vaihtelevan. Tää sitten on taas jännä, että tässä on siinä, tässä on kolmiotaseinen fillari, pyörätietä. No, onpa aika outoa. Varttia vaille keskiyön aurinko paistaa siellä.